Mitäs se meidän pikkuliettelijä? Missä Laura on? Laura ei valitettavasti päässyt tulemaan, mutta me mennään nyt. Mä en lähde mihinkään. Paula. Näissä kekkereissä vaan yksi voittaja ja se ei tule sinä. Sut pitäis laittaa lukkojen taakse. Sinja nyt! Me lähdetään nyt pikkupiknikille. Missä me ollaan? Raikkaas ilmassa. Täällä ei kaupungin hälinät häiritse. Mä kerron Lauralle, miten sä oot piinan nuoro ja sun ex-vaimoa. Sä saat kultapieni satula ihan mitä sä haluat, mutta älä loukkaannu, kun kukaan ei kuuntele sua. Sä on teidän varaamanne hotelli. Sua on hoidettu etukäteen ja mikä kaikkein parhainta. Kotiin lähdön kanssa ei ole sitten mikään kiire. Laura, sä oot sekaisin. Sinä olet sekaisin. Sä satulet mun selkäni takana kaikenlaista, mitä mä mukaan olen tehnyt joskus ennen. Sä yrität pilata mun ääni. Sä olet sekaisin! Onpa hieno. Se kännykkä. Ai. Eikö sulla ole pienenä opetettu, että valehteleminen on valtavan rumaa? Lasse tajuaa, että sä oot kaiken tän takana. Se hälyttää poliisit. Totta se kurahausi jotakin yrittää, mutta mitkään jäljet ei jouda tänne vaan. Aina niin ihanan romanttiseen Pariisiin. Tuosta hyvästä mä voisin olla todella ilkeä. Mutta että mä olen aina kiltti ja avulias mies. On tässä taulu. Jo viime viikolla. Tehkää sitten niin. Kiitos. Käsit vähän hässäkö jotenkin kuohuviinilasien takia. Aarolla on mutaa housuissa. Varmistin, että meidän häät onnistuu täydellisesti. Eli sitä mä voin sanoa, koska se on yllätys. Sun yllätysten kanssa. Mitäs mä sitten seuraavaksi tekisin? Meidän Paulan kanssa ottaisi muutama asia, mutta on kai sitten lähtenyt shoppaan tai jotain. Sitä naapurin rauhanturvaajaa. Mene Lassen kanssa lenkille. No terve se. Olis pieni lenkki. Laura käski tuossa kysyä, että joko se Paula on kotiutunut. Aha. Vai yksinään kärvistelemään. Niin. Tavallaan, että nähdään siellä puistossa. Okei, hyvä. Nähdään pian. Moi. Että Aaro ja Paula, en ois uskonut. Sanos muuta. Joka tapauksessa. Paula oli käynyt jututtamassa tätä Aaron ex-vaimoa, ja se oli kertonut ihan hirveitä juttuja. Aaro oli alistanut tätä Päiviä ja niiden tytärtä henkisesti vuosikausia. No johan on. Eron jälkeen niiden oli pakko hankkia Aarolle lähestymiskielto. No musta siinä miehessä on aina ollut jotain epäilyttävää. Ja nyt se on menossa Lauran kanssa naimisiin. Hemmetti. Siitähän tulee Oonan isäpuoli. Oot sä puhunut Lauralle? Vähän vaikeeta mennä pilaamaan toisen onnea. Pakkohan se on. Ajattele, jos Aarolla tosiaan on jotain tekemistä Paulan katoamisen kanssa. No se nyt oli vaan sellainen ajatus. Ei mulla ole mitään todisteita. Olisiko se Aaro niin hullu, että vahingoittaisi Paulaa pelkästään salatakseen jotakin? Kyllä tää on niin uskomaton homma, että mä en ole viittinyt tästä muille edes huudella. Mutta toisaalta, kun ajattelee sitä, mitä Aaro on edelliselle perheelleen tehnyt, niin tässä varmaan ottaa se Aaro miehissä kiinni, viedä se nurkan taakse ja puristaa sitä pillistä niin kauan, että se kertoo, missä Paula on.
Jos ei se tiedä. Enkä mä ymmärrä, mihin se on voinut kokonaisen ihmisen piilottaa. Vaatekaappiin. Oona hei, meny reippaasti sitten, että myöhästy. Ja suoraan koulusta kotiin. Minä tai Aaro ollaan odottamassa. Seppo. Ehtisit sä kuitenkin vilasta sitä meidän taloa? No eikö ne... No ei, kun... Musta tuntuu, että Aaro ei ole kertonut ihan kaikkea. Tai siis mä pelkään, että se ongelma on isompi kuin mitä Aaro on kertonut. Se on hyvin todennäköistä. Eikä Aaro ole päästänyt sua katsomaan tätä ongelmaa. No ei. Tuntuu niin kuin koko Sipoo olisi multa kiellettyä aluetta. Hei, nyt me tehdään sillä tavalla, että me otetaan mun auto ja lähdetään selvittämään totuus. Mä käyn hakemaan varaavaimen tuolta jemmasta. Aika syrjäinen sijainti. Oikein vankilaan miljö. Mä luulen, että mun pahimmat pelot käy toteen. No se nähdään sitten, kun päästään sisälle. Seppo, hei. Pitäisikö meidän kuitenkin mennä ensiksi sisälle? Jos Aaro on tehnyt Paulalle jotain, niin Laura ei saa missään tapauksessa nähdä sitä. Älä ne hulluja puhu. Eikä me mikään murhamiehen kanssa olla tekemisissä. Eikö? Ei meinannut löytyä. Olisi tipahtanut laudan väliin. Mennään. No on omituista. Ei hometta missään. Joo, en minäkään haistanut mitään. Harvinaisen terve talo siinä mielessä. Ihan onneksi olkoon vaan. Joo, kaikki tuntuu olevan kunnossa. Ei herännyt epäilyksiä minkään suhteen. No ehkä se Aaro on sitten erehtynyt. Niin, tai sitten valehdellut. No minkä takia se nyt tuommoista valehtelisi? Jaa, sano sinä. Tää on tietysti joku Aaron yllätys, kun viime aikoina niitä on sadellut. Laura, onko toi kellari toiminnassa? On kai. Entäs jos se home tuleekin sieltä? Musta tuntuu, että tää homejuttu on nyt jotain ihan muuta. Mä taidan vielä käydä vilkaisemassa tota kellaria. Hei Ismo, antaisit nyt olla. Kerran ollaan tänne asti tultu. Ei tässä mene kuin hetki. Tää on Aaro. Nyt se saa luvan kyllä selittää. No, moi. No moi kultaa. Missä se mun tuleva vaimoni oikein luuraa? Täällä koti kolisee tyhjyyttää. No mä oon täällä kuule tutkimassa sun salaisuuksia. Siis mitä? No kun me Ismon ja Sepon kanssa tutkittiin nyt koko talo läpi kotasen ja sitä Siis oletteko te nyt Sipoossa? Joo. Siis mikä tää homejuttu oikein oli? Laura, onko tähän lukkoon avainta? Oota hetki. Mitä? Siis onko se kellari lukossa vai? Laura, kuuntele tarkasti. Sinne kellariin ei saa missään tapauksessa mennä. Ja miksi se muka saa? Laura, Hei, ihan kuin täällä olisi joku. Hei, haloo, onko siellä ketään? siellä on vettä, siellä on sortumisvaara. Moi, missä äiti on?